Sori, että tänään ei tule tän erikoisempaa videota, että mä vaan näytän, että mä rendaan tätä videota. Joten mä vaan nyt sanon tähän alkuun, että tänään ei tule videota vaan sen takia, koska tässä kestää tulla kauan renderöidä. Ja sit mä en saa sitä ajastettua niin kuin yhdeksi, koska kello on tällä hetkellä 10:30. Joten tässä kestää renderöityä ja sitten kattoi time left, niin se vaan suurenee. Sitten, kun se uppautuu, niin mä en saa sitä 9, ja mun periaate on se, että joka päivä 1 video, joten mä en saa sitä videota tänään aikaiseksi, joten huomenna tämä HG tulee ulos. Oho, sormi näkyy. Tuo HG. HG 146. Jos mä olin hyvin rauhallinen patsi lopussa. Ja tuli voice crack. Joten, siis äsken. Mut niin, joten keskukatsetta panikapakkilla Space Piditte. Ja jos ette pitänyt tästä videosta, kun ei tulla tänä videota, muistakaa painaa dislikeä. Tällä videolla annan sen tilaisuuden, että saat painaa. Joten, ei mulla muuta. Nähdään seuraavassa videossa. See you, ciao! Tää kamera ottaa mut aika läheltä. Onko nyt se ei enää tarkennu?